Morjesta ihmiset! Tänään on hieno päivä. Nyt lähdetään nimittäin Suomen legendaarisimmalle vaellusreitille Karhunkierrokselle. Karhunkierros kulkee täällä Koillismaan hienoissa maastoissa ja reitin pohjoispää on tässä Sallassa Hautajärvellä, josta nyt lähdetään liikkeelle, ja reitin eteläpää on sitten Rukatunturilla Kuusamossa. Siinä on välimatkaa 82 kilometriä ja siinä on vaikka mitä nähtävää matkalla, hienoja luontopaikkoja. Me käydään katsomassa ne kaikki ja sitten lisäksi poiketaan pikkusen reitiltä ja käydään katsomassa, että löydetäänkö semmonen putous, jonka pitäisi olla tosi näyttävän näköinen tähän aikaan vuodesta. Erittäin hyvä fiilis on lähteä reissuun, niin muuta kuin menoksi. Tällä reissulla on mulle muuten ihan erityinen merkitys, koska siitä on nyt tasan 10 vuotta, kun mä oon ollut täällä ensimmäisen kerran täällä Karhunkierroksella. Mä olin siihen aikaan ihan turistina kaverin perässä. Mä en osannut itse edes lukea karttaa luotettavasti. No siitä on onneksi tultu aika pitkä matka, että nykyäänhän mä pärjään aika hyvin itekseni. Me lähdettiin tuolta Hautajärveltä silloin 10 vuotta sittenkin ja me oltiin katsottu lumitilanne karttaa ja se näytti, että on lumetonta, mutta tuollapa olikin sitten reitillä semmosia katvepaikkoja, että oli polveen saakka lunta ja kahlattiin siellä lumessa sitten. Se oli todella raskas reissu kyllä se. Tällä reitillä on komeita riippusiltoja. Tämä ensimmäinen ei nyt vielä ole mikään kovin kummonen kylläkään. Ne on varmaan korottaneet koska tämä on ennen ollut sellainen tulvaherkkä kohta, että toi silta on saattanut jäädä tulvavesien alle, mutta nyt se on kyllä niin paljon tuosta joen vedenpinnasta ylhäällä toi silta, että ei se kyllä mitenkään enää voi jäädä tulvavesien alle. Niin, tässähän on erinomainen taukopaikka. Mulla on joka päivälle tällainen pasta- ja tonnikalasetti. Mä tein yhden tällaisen nyt. Tää on pinaattipastaa ja sitten tämmöstä John Westin tonnikalaa siihen sekaan, 85 grammaa. Tulee varmasti ihan hyvää, mutta en tiedä, voi olla, että tulee liikaa näistä. Että täytyy katsoa sitten, että pitäisikö näitä yrittää jotenkin jakaa. Hyvät pöperöt tuli, ei mitään valittamista. Tämä John Westin limemaustettu tonnikala on itse asiassa erittäin hyvä tämmöiseen yhdistelmään. Nyt kun tästä jatketaan eteenpäin, niin seuraavaksi tullaan sitten ensimmäiselle Karhunkierroksen niin viralliselle nähtävyydelle, Rupakivelle. Se on kivi keskellä jokea, mikä ei nyt varmaan kuulosta kummoselta, mutta se on itse asiassa aika erikoinen kyllä. Karhunkierroshan on suurimmaksi osaksi tämmöistä niin kuin juurakkopolkua. Nämä merkit on kyllä selkeitä, että aina näkyy maalimerkki jossain etäisyydellä edessä päin, et ei nyt hirveän tasaisesti aina ole. Mutta ei täällä käytännössä niin tarvitse osata oikein mitään muuta kuin seurata polkua ja välillä tarkistaa, että
Se on toi niinku merkattu polku. Ja menee tietysti muitakin polkuja täällä mettässä. No nyt tässä 10 kilsaa alkaa tulla täyteen ja ollaan saatu nautiskella tämmöisestä tasaisesta menosta, mutta se kyllä loppuu tuossa sitten, kun mennään pidemmälle tuonne Oulankaan, että siellä on sitä vaaramaisemaa ja sitten mennään ylös alas koko ajan jompaa kumpaa ja hiki lentää. Tää on aika vaativa reitti mun mielestä ainakin. Siinä on Rupakivi. Toi kuva ei varmaan tee kyllä oikeutta tolle niinku sen koolle, että se on kyllä todella massiivinen, kun sitä tässä niinku livenä kattoo. Kannattaa tulla ihan paikan päälle katsomaan. Se on ilmeisesti niinku rapautunut ton virran voimasta vuosituhansien tai en tiedä minkä ajan saatossa tossa ja toi muoto tullut siitä sitten. Varmasti toi kiviaine itsessäänkin on tommosta niinku lohkeavaa tietenkin. Ei nyt pelkästään niinku veden voimasta ole tullut toi koverrus siihen tai toi kulunut osa. Sehän on muuten ihan selkeästi tommonen kivettynyt jättiläinen tai sen pää. Tossa on niinku yläleuka, hampaat, sitten tommonen leveä, julma virnistys. Tossa on nenä, silmä ja sitten otsa, päälaki on tommonen terävä. Niska, hartiaseutu levenee ja sitten tonne se on niinku juuttunut kaulastaan tai hartioistaan tohon virtaan selkeästi. Joo, paras lähtee menee. Tätä herkkua on sitten luvassa siellä reitin loppupuolella oikein niinku kunnolla, että tää on vasta niinku alkulämmittelyä. Huomenta päivää. Mä tulin eilisiltana tähän Savilammen kämpälle ja tässä oli paljon porukkaa ja telttoja pitkälti toistakymmentä varmasti ja mä tein tuossa sitten tulipaikalla ruuan ja se syöminen väsytti niin, että vaikka mulla oli eilen vielä ajatuksena, että mä jatkan tästä vielä eteenpäinkin, niin mä olin syötyäni aivan tiltissä ja virittelin vaan riipparin sitten tuonne mettän reunaan ja menin nukkumaan. Toi joki, mitä me seurattiin tuossa eilinen päivä, niin se oli Savinajoki ja se laskee tosiaan sitten tähän Savilampeen. Savilampeen laskee myöskin Oulankajoki ja se tulee tuolta Oulangan kanjonin läpi sitten tähän se joki. Tästä eteenpäin sitten reitti mukailee tuota Oulankajokea. Nyt seuraavaksi me lähdetään katsomaan Oulangan kanjonin maisemia ja lähdetään tosta kiipeämään ylöspäin tonne kanjonin reunalle. Toi on tosiaan Oulankan joki, joka virtaa tuolla kanjonin pohjalla ja se laskee välissä tuohon Savilampeen ja sitten Oulankan joki jatkuu siitä Kaakkoon, joka on tuolla ja Karhunkierros jatkuu sen Oulankan joen myötäisesti tästä sitten pitkän matkaa. Siinä oli Oulangan kanjonin näkymiä. Kyllähän täällä kuljeskelisi vaan vaikka kuinka pitkään kattelemassa eri kulmista tätä kanjonia ja tätä rotkoa, mutta se olisi varmaan aika palata tuonne tuvalle ja napata rinkka selkään ja jatkaa eteenpäin reitillä. Mulla on rinkka pakattuna siellä ja kaikki valmiina, että ei muuta kuin
kamat kyytiin ja menoksi. Tosi kosteita puuta, en tiedä onko tuoretta vai märkää, mutta tosi kosteen olosta. Täällä ei ole kaiken kaikkiaan ollut mitään ihan hirveän hyvää polttopuuta, mutta kai se johtuu siitä, kun sitä vaan kuluu niin paljon sitten, että ei ne ehdi kuivattaa kunnolla. Todella runsaalta näyttää taas tää ruoan määrä, mutta toi makaroni on tommoista höttöä. Kyllä sitä menee ihan helposti tämmönen määrä. Mähän otan siis kaiken veden aina luonnosta, kun vaan mahdollista. Ruokaa ja kahvia ja näin. Tällä reissulla mä oon juonutkin tuota jokivettä ihan tommosenaan keittämättä. Ja siinä on toki pieni riski, että saisi jonkun taudin siitä, että jos sattuisi joku paha pöpö olemaan just siinä vesimukillisessa, jonka mä tuosta valtavasta vesimäärästä nappaan, mutta se on pieni todennäköisyys ja en mä ois sitten halunnut mennä sen niin pienen todennäköisyyden mukaan. Ja lisäksi niin mä haluankin vähän niin kuin siedättää itteeni luonnon vesille, että sitähän ihmiset on juonut aikojen alusta saakka, että toki niin kuin lähteestä varmaan suurimman osan, mutta kuitenkin. Ilta viilenee tässä ihan kivasti. Kello on jotain 10 paikkeilla ja mä ajattelin jatkaa yhden pätkän vielä eteenpäin. Tässä luontokeskuksen kohdalla karhunkierros tulee maantielle vähäksi aikaa ja tuommoista siltaa pitkin tullaan sitten ylitte taas Oulankajoen toiselle puolelle. Tähän on näköjään laitettu oikein tuollainen vaijeri tuosta joen yli, että kukaan ei menisi vahingossakaan tästä eteenpäin melomalla. Nimittäin Kiutaköngäs on tuossa ihan vähän matkan päässä ja se olisi kyllä viimeinen kajakkiretki, se jos siihen painelisi. Vaikuttava näky toi vesimassa, mikä vyöryy tosta. Ja mikä meteli. Todella kova pauhu täällä. On kyllä aina yhtä vaikuttava paikka tämä. Toi meteli jo pelkästään on niin jotenkin semmonen mahtava, semmonen totaalinen. Tässä kun 3 varttia kävelee näillä kallioilla, niin toi pauhu täyttää pään. Siinä on nyt sitä luonnonvoimaa. Nyt on todella kylmä muuten. Tossa toi koski nostattaa varmaan niinku kosteutta vielä. Ei muutenkaan ole mikään lämmin todellakaan, että muutama hassu lämpöaste varmaan. Mä oon ihan jäässä. Huomenta.
Kello tosin on 2 iltapäivällä, että ei mikään varhainen aamu ole. Nukuin tuossa 1:30 saakka ja joskus 6 maissa varmaan pääsin maate, että kello oli tosiaan 5, kun tultiin tähän ansakämpälle. Ja siinä tietysti hetki meni sitten, kun pystytteli leiriä ja näin. Nukuin ihan sikeästi kyllä sen ajan. Nyt on ihan hyvä olo tässä. Olisi aika tehdä aamupalaa nyt sitten. Kahvia, kananmunia, kaurapuuroa. Toi kahvi nyt etupäässä tässä niinku kiinnostaa, että saa itteensä niinku kunnolla hereille. Ollaan tosiaan tässä ansakämpän niinku takana. Puuliiteri ja veski on tuossa näköetäisyydellä. Ja ihan rauhallinen paikka tässä metsän reunassa. Hain tuosta liiteriltä vähän tuohen palasia, siitä löytyy. Saa paremmin tuon keittimen tuosta tulille. Tosiaan kävelin läpi yön. Oli tosi hieno kokemus kyllä taas. Näki sen niin kuin auringon laskun ja nousun ja oikein hieno valoisa kesäyö oli. Oli kyllä saakelin kylmä. Siis mä olin aivan jäässä. Mulla oli lopuksi sitten niin kuin kaikki vaatteet päällä. Että piti anorakki vielä kaivaa rinkasta sitten, vaikka sitä ei niin kuin aikaisemmin ollut kyllä tarvinnut, että todella viileätä oli. Auringonpaiste oli tietysti heti sitten semmoista lämmintä, kun se tuli puiden latvojen takaa näkyviin. Mulla on tossa pannu ihan täynnä vettä, kun nyt pitää saada reilusti vahvaa kahvia. Vähän semmonen nuutunut tietysti, kun on kävellyt koko yön ja muutenkin nyt kun on pari päivää rinkan kanssa kävellyt, niin alkaa tietysti toi rasitus tuntua. Tuossa aamusella kun kävelin, niin sen viimeisen tunnin ajan oli jalkapohjat todella kipeät, että piti aina välillä himmailla ja ottaa rinkka selästä, niin että saa sen painon pois päältään. Ja näin. Mut semmosethan niinku kuuluu asiaan, että harva meistä on niin kovassa kunnossa, että pystyisi tämmösiä vetämään ihan ettei tuntuisi missään. No niin, jes. Päivä alkaa siitä, kun kahvivesi kiehuu. Ei ennen. Mä teen tämän siis sillä lailla, että mä keitän noita kananmunia tuossa hetken aikaa. Sitten mä otan ne munat pois tuosta vedestä ja lisään vaan puurohiutaleita sitten tuohon samaan veteen. Siinä säästää niinku yhden veden lämmittämisen, niin pääsee nopeampaa syömään ja näin. Tässä ei nyt muuten mikään kiire ole, mutta nälkä. Lämpötila on oikein hyvä tällä hetkellä. Ei ole semmonen tukahduttava paahde ja tuuli auttaa pysymään viileänä kanssa, että ihan tommonen mukava tuuli käy. Nyt on 3. vaelluspäivä sitten tosiaan ja tässä haluan lähteä sillä ihan mateluvauhtia liikkeelle, että paikat lämpee niinku pikkuhiljaa ja se parantaa sit sitä jaksamista siellä niinku päivän loppupäässä.
Tässä on viimeiset näkymät tuonne Oulankajoelle ennen kuin sitten reitti kääntyy etelää kohti tästä ja erkanee sitten tästä jokitörmästä. Eikä mikään turha näkymä olekaan. On nimittäin niin erämaisen jylhää ja kaunista tässä, että väkisinkin pysähtyy vaan tuijottamaan tota maisemaa. Toi vesi lipuu tuossa jotenkin niin rauhallisen näköisesti ja toi kuusimetsä ja vaaramaisema tuolla takana. Ja tää on niinku likipitäen täydellistä kyllä omaan silmään, että todella rauhallinen ja hieno näkymä. Oletteko kuulleet siitä sanontaa, että kerää kokemuksia, älä tavaroita? No nyt ollaan ainakin yhtä kokemusta rikkaampia taas. Oulankajoki jatkaa tuolla mutkitteluaan kaakon suuntaan ja me käännytään tästä sitten etelää kohti. Onneksi reitillä tulee vielä yksi jylhä erämainen joki, Kitkajoki. Keskiyö on ihan kohta ja aurinko käväsee vähän sen tuolla horisontin alapuolella. Reissun alussa mä puhuin siitä vesiputouksesta, mitä olisi tarkoitus käydä katsomassa tässä ja nyt aletaan olla niillä main ja tuolta suunnasta kuuluukin aika kovaa veden ääntä. No tosta se nyt varmana lähtee sitten se putousosa kyllä. Kohan toi niinku kuljettavissa. Täytyy varovasti katsella. Tää on vielä tämmöstä niinku sammalpeitteistä kivikkoa tässä tää maasto, että ei ole mikään helppokulkuisin tällainen vielä monen kilsan jälkeen, kun jalat on vähän jo väsyneet. Joo, siinä se nyt on Saaripuron putous. Toi on ihan huolellinen pudotus tonne alas kyllä. Tosta kun katsoo tuota maisemaa tonne pidemmälle, niin saa käsitystä mittakaavasta ehkä paremmin. Tossa taitaa olla niinku kauttaaltaan semmoista jyrkännettä tossa, mun täytyy niinku mennä enemmänkin tonne niinku takaspäin ensin ja sit kattoo, että pääseekö tonne putouksen alaosaan niinku järkevästi tuolta pidemmältä. Mitään ihan mahdottomia kiertolenkkejä en taida nyt ruveta tekemään. Toki on niin jyrkkä, että ei kyllä rinkan kanssa millään huittaisi lähteä tommoseen alamäkeen. Joo, nyt löytyy ihan kohtuun järkevä maaston kohta, mistä varmaan pääsen tonne. Ja tossa on toi mäki, jonka päällä oltiin äsken. Ei se nyt kaksiselta näytä, mutta tosiaan se on sen verran jyrkkä toi rinne, että en halunnut tulla suoraan siitä alas. Tuolla on toi korkein kohta. Noilta main katsottiin alaspäin äsken tuolta. Ja nyt sitten sama näkymä tästä alhaalta. On se vaan aikamoinen kyllä. Tää on siis ihan oikea vesiputous. Että mä olin vähän epäileväinen, että minkäköhänlainen se on, mutta kyllä tää oli käymisen arvoinen paikka ilman muuta. Ai. Nyt on kyllä pienen tauon tarpeessa. Siellä se kohisee taustalla edelleen. Olipa hieno paikka kyllä. Se oli itse asiassa paljon vaikuttavampi kuin mitä mä odotin. Että oli vähän sillain että vesiputous, joo, että onko tää nyt joku vähän liioiteltu juttu, mutta kyllä se on ihan oikea vesiputous, joo. Tosta oli retkipaikassa juttu joskus aikanaan ja
En mä sitä muistaakseni edes lukenut koko juttua, että ehkä otsikon ja sitten katoin kuvat ja näin, mutta se jäi kuitenkin sen verran mun mieleen, että nyt sitten kun lähti karhunkierrokselle, niin mä muistin, että hei, vesiputous, että mikä juttu se olikaan, ja hain sen artikkelin ja nyt sitten kävin katsomassa ja oli kyllä ehdottomasti vaivan arvoinen visiitti, että hieno paikka. Aikamoinen kohina kuuluu kyllä pitkällekin siitä. Onpas hienon näköinen toi kallio tässä aamuauringossa. Tuo on Pähkänän kallio varmaan, mä luulen. Maa tärisee täällä putouksen lähellä. Varmaan siitä saanut nimensä Jyrävä. On siinä paljon voimaa, sen kyllä siis tuntee kirjaimellisesti nahoissaan tässä lähettyvillä. Siilastuvalta avautuu ihan kohtalainen näkymä tuosta ulko-ovelta. Se on nimittäin suoraan vastapäätä tuota Jyrävän putousta. Kello tulee 10:30 ja taas lähdetään yön selkään. Tästä Jyrävältä kun lähdetään eteenpäin, niin heti miten tuossa tulee sitten kansallispuiston raja ja mennään siis puiston ulkopuolelle ja sitten siinä tulee parikin laavua, muistaakseni ennen reitin viimeistä autiotupaa Porontimajokeen. Hyvä tunnelma on taas. Kello on 2 ja aurinko on nousemaan päin. Nyt on myös mukavan lämmin. Saas nähdä, tuleeko tässä vielä semmonen hyytävän kylmä hetki ennen kuin aurinko alkaa sitten lämmittää. 2 edellisenä yönä on tullut. Tulin käymään tässä tuvilla, kun mä en ole aiemmin käynyt näissä sisällä. Tässä on siis 2 tuommoista pikkumökkiä vastakkain ja toi toinen on kai joku vanha mylly, että siitä juoksee siis toi koski osittain rakennuksen alta. Se kohisee myös aika hyvin sinne sisälle, että jos tykkää nukkua tuommoisen virtaavan veden äänessä, niin tohon mökkiin sitten. No, nämä on aika samanlaisia sisältä nämä mökit, että tuommoiset pienet harvian kamiinat ja sitten on halkolaatikkoa ja tietenkin toi nukkumalaveri. Menisikö tuohon nyt joku 6 ihmistä ehkä vieressä ja mukavasti sitten vähän vähemmän. Sitten on tuollainen hylly ja pöytä tässä. Jalat on onneksi ehjät. Ei ole sitä murhetta, että olisi rakkoja.
tutuilla kengillä kun kävelee, niin ei tule suuria yllätyksiä. Noi on noi varustelekan hyppymaiharit. Mä käytän noita paljon retkeillessä ja paljon kävellyt näillä kengillä. Näissä on mukavasti varvastilaakin, niin varpaat mahtuu olemaan ihan luontevasti siellä. Ei mene kynnet päin kengän kärkeä eikä purista leveyssuunnassa, niin jalka toimii sillä lailla normaalisti siellä. Näissä on tosin laskostunut tää niin nahka läpyskä tällä ärsyttävästi. Ja se aiheuttaa sen, että se kovettaa tuommoista kohtaa mun jalassa tossa. Ei toi niinku rikki oo toi iho, se on semmonen niinku ihokovettuma. Se kumminkin hankaa siihen ja kyllä sitä välillä vähän niinku kuumottaa ja näin, että ärsyttävästi taittunut toi läpyskä, mutta ei sille enää nyt mitään voi. Kyllä noi ollut jo jonkun aikaa noi kengät. Jos tommoset toiset hankkii joskus, niin täytyy kiinnittää siihen huomiota, että miten noi alkaa laskostua sitten käytössä. Tällaisilla särmärinauhoilla saa hyvin lahkeet ylös mistä vaan housuista. Jos käyttää varsikenkiä, niin ihan turha kuluttaa housun lahkeita, että kuluttaa ennemmin nahkakenkää tosta ja muutenkin pysyy lahkeet siistimpänä pidempään kuin ne laahat tuolla kurassa. Toi laitetaan siis vaan tosta varren ympärille. Sitten lahje taitetaan täältä niinku päältä ympäri ja se nauha jää tonne sisälle. Nyt ollaan Konttaisen näköalapaikoilla ja tämä näkymä on pohjoiseen. Tuolta jostain kaukaa ollaan tähän tultu. Hyvin erämainen maisema onkin, että pieni pätkä tietä ja pari mastoa näkyy tuolla kaukaisuudessa, mutta muuten on koko maisema täynnä metsää, suota ja pari järveä tossa. Niistähän se Suomen luonto koostuu pääasiassa. Tällainen useamman päivän vaellus on matka paitsi fyysisesti, niin myös henkisesti ja ainakin omiin reissuihin kuuluu sekä niitä hyviä hetkiä että sitten niitä huonompia hetkiä ja ne kaikki on kuitenkin tärkeitä sen reissun kannalta, koska ne onnistumiset syntyy sitten myös osaltaan niiden vaikeuksien kautta ja loppujen lopuksi se tekee päälle tosi hyvää, että joutuu hetkeksi pois mukavuusalueeltansa ja pitää ponnistella, että pääsee sinne takaisin. Vaikka se vaellus sitten koostuisikin enemmän huonoista hetkistä kuin hyvistä hetkistä, niin joka tapauksessa tämmöisen reissun jälkeen kyllä tuntee olevansa enemmän elossa kuin ennen sitä ja on kyllä montaa kokemusta rikkaampi. Tämä reissu alkaa olla päätöksessä. Ollaan tässä Valtavaaralla ja tästä on enää lyhyt matka sitten tuohon Rukan kylälle, mihin karhunkierros päättyy. Karhunkierros on ollut taas aikamoinen kokemus jälleen kerran ja kyllä se vaan aikamoinen reitti on ja muutaman hikipisaran saa pusertaa, kun rinkan kantaa ton reitin päästä päähän. Mutta siellä on hienoja paikkoja ja mahtavia maisemia ja todella semmosia niinku suuria kokemuksia ja elämyksiä tarjoaa sitten myös toi reitti, että tänne perille päästessä kyllä mieli on kirkas ja tyytyväinen, ettei tässä kyllä valittaa voi. Kiitoksia kaikille katsojille ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!